Hyvät Interes-TV-katsojat, tervetuloa tänne äh, Sanomatallon studiolle virtuaalisesti haastatteluun. Meillä on haastatteluna täällä Winsitin toimitusjohtaja Julius Manni. Tervetuloa Julius Haastatteluun. Kiitos Joni, hyvää kesää. Hyvää kesää, hyvää kesää ja, itselleen ja katsojille sinne. Tota, hei, tuttuun tapaan, niin voisitko aloittaa itse kertomalla, eka mitkä oli Q2-pääkohdat? Joo, eli toinen kvartaali oli hyvin erilainen kuin meidän ensimmäinen vahva. Äh, Tota, kvartaali, ja ennen kaikkea kustannuspuolella meillä on haasteita. Pari, pari, pari erää, jotka droppasivat meidän hyvän alkuvuoden kannattavuustrendin. Ennen kaikkea tähän Suomen työehtosopimukseen liittyvä one-off-kertaerä, joka maksettiin koko Suomen henkilöstölle. Me otettiin se kuluna sisään kuukausikokoiselle kokonaan. USAssa jouduttiin tekemään 200 000 euron luottotappiovaraus ja Ylipäätään edelleen liian korkeat yleiskustannukset rokottaa viisitin kannattavuutta tällä hetkellä. Sitten ehkä jos palataan vielä vähän tuohon Q2-tapahtumiin, niin tulosvarotitte myöskin tuossa. Voitko vähän avata vielä, että mitkä oli tämän syyt? Joo. Tähän ei liity mitään dramatiikkaa muuten kuin se, että tällä hetkellä meidän uusmyyntipaippi näyttää siltä, että me ei uskota siihen liikevaihdon kasvuun, mitä me vielä alkuvuodesta ennakoitiin. Ja ennen kaikkea tässä juurisyynä on nämä epävarmuustekijät, tähän räätälöityyn olemistokehitysmarkkinaan, joka kuitenkin on merkittävä osa koko Vincitin liiketoimintaa. Voidaanko vielä lyhyesti käydä läpi näitä eri markkinoita, eli jos aloitetaan vaikka Euroopan markkinasta. Näissä on vähän eri tilanteet, niin, mutta Euroopan markkinasta eka, niin mitkä niinku sun mielestä haasteet on siinä? Joo. No ensinnäkin positiivisen kautta äh, nähdään, että tämä SAP-liitännäinen liiketoiminta on äh, erittäin hyvällä mallilla ja myös näkymät siitä äh, tälle vuodelle ja, ja pidemmällä tähtäimellä on hyvät ja Vincitil on vahvat asemat siinä tällä hetkellä. Äh, mutta räätälöity ohjelmistokehitys, niin tällä hetkellä äh, yrityskenttä on laittanut hyvin pitkälti uusia digitaalisia hankkeita jäihin, äh, pienetön budjettien kokoja, ja aika pitkälti niin kuin kysyntää ylläpitää tällä hetkellä Pohjoismaissa julkinen sektori. Ja tämä on myös johtanut siihen, että tällä hetkellä hintakilpailu on tosi veristä ja hintoja poljetaan tosi alas sellaisissa paikoissa, missä asiakkaat itse johtavat hankkeita ja käytännössä he hakevat kumppaneiltaan tekijöitä omiin hankkeisiinsa. Ja tämä heijastuu meille haastavana nyt toiselle vuosipuoliskolle, koska me toisaalta ei haluta lähteä aggressiiviseen hintakilpailuun, koska uskotaan, että se on sitten pitkällä tähtäimellä se on tie, jolle me ei haluta lähteä. Sitten USAn toiminnot, niin siellä pitkäaikainen toimitusjohtaja perustaja jätti tehtävänsä nyt, niin minkälaiset saapat hän nyt jättää täytettäväksi ja missä tilanteessa siellä muuten ollaan organisaation kehityksen osalta? No meidän Vincentin niin USA-liiketoiminta on tullut sellaiseen kasvuvaiheeseen, joka vaatii myös uudenlaisen tavan johtaa ja skaalata liiketoimintaa seuraavalle tasolle. Ja me emme ole nyt hakemassa äh, vinsit USAlle uutta toimitusjohtajaa, vaan käytännössä me nyt tai ja yhdenmukaistetaan meidän johtamisjärjestelmä äh, Euroopassa ja Yhdysvalloissa. Et meillä on yhtenäinen konsernirakenne, mitä me johdetaan ja, ja em, emme tule hakemaan uutta toimitusjohtajaa äh, USAan. Mutta se, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan uusittu kokonaan meidän myynti- ja markkinointitiimi nimenomaan, koska me vaaditaan nyt uudenlaista kaupallista osaamista, ennen kaikkea, jotta me onnistutaan myynnillisesti ää, niin kuin laajemmalla toimialalan rintamalla, koska meidän asiakasportfolio on liian keskittynyt startup-asiakkuuksiin tekkiskeneen, joka on nyt ollut viime vuoden aika haastava markkinapelata. Sitten hieman tuohon kulurakenteeseen, joka pari kertaa on sivuttu jo. Villot Fusion myötä teillä on realisoitu jota vuoden alusta tämä teidän kolmen miljoonan yes. kulusäästötavoite. Alkuvuonna puhuitte, että on vielä, vielä tehostettavaa ja myös tuossa raportissa mainitsitte. Voitko vähän avata, että minkä tyyppisiä tehostustoimenpiteitä ja mahdollista vaikutuksia, onko nämä, näkyykö nämä jo nyt H2? Joo. Ja ennen kaikkea kysymyshän on nyt meidän liikevaihdon kehityksen vipuvaikutuksesta. Eli, eli äh, jos päästäisiin sillä kasvun trackille, niin meillä ei ole kustannusrakennehaastetta, mutta mut, mut äh, ollaan jouduttu tekemään nyt lisätoimenpiteitä, koska emme ole saaneet meidän käyttöasteita sille tasolle, äh, että et olisi tyydyttävällä ja sen vuoksi ollaan jouduttu tekemään lomautuksia, että, että, että saadaan meidän käyttöasteet nyt terveelle tasolle. Toimenpiteet on nyt käynnissä ja sitten katsotaan syksyn myötä myös, se, että kuinka pitkälle, kuinka laajasti me joudutaan näitä lomautuskortteja käyttämään. Toivottavasti ei paljon. Samanaikaisesti ollaan myös jatkettu meidän organisaation suoraviivastamista ja tässä yhteydessä olla, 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 ollaan saatu sitten tehoja irti ja valitettavasti myös jouduttu irtisanomaan ihmisiä järkeistävällä meidän organisaatioon. Meillä on edelleen myös mahdollisuuksia saada täältä pääkaupunkiseudun toimitilat to, toimitila kustannuksista tehoja irti yksittäisenä eränä. Ja myös tullaan jatkamaan parempaa kustannusfokusta kaikessa meidän operatiivisessa tekemisessä jatkossa. Sitten tuohon generatiiviselle tekoälyyn. Siitä on puhuttu tai pyhystynyt nyt puoli vuotta hyvin paljon. Oikeastaan kaikki toimijat on jollain tavalla puhunut siitä, mutta teillä oli ihan käytännön esimerkki ainakin tuossa mm. tuota esitelmässä, niin voitko avata tätä vähän ja omia ajatuksia, että miten tätä voi soveltaa. Ja myöskin sitten vielä ehkä kolmantena jatkokysymyksenä siihen, puhuitte myös tuosta Microsoft, muutenkin syvemmästä yhteistyöstä, niin, niin, niin jos voit tätä kanssa myös avata. Vähän. Yes. Eli niin kuin kaikkiin teknologioihin, uusiin teknologioihin, myös generatiiviseen aihin liittyy paljon hypeä tällä hetkellä. Mutta samanaikaisesti äh, generatiivinen ai on myös teknologia, josta koskaan aikaisemmin mistään teknologiasta, ei ole saatu näin nopeasti myös konkreettista arvoa äh, tällaisella aikajänteellä kuin mitä me ollaan nyt nähty. Ja Meidän liiketoiminnassa me nähdään, että äh, generatiivisella AIlla tulee olemaan merkittävä vaikutus ohjelmistokehityksen luonteeseen. Me tullaan näkemään äh, Merkittävä tuottavuusloikka siinä, että miten ohjelmointityötä tehdään ja mi, millä tavalla ja minkälaisia työtehtäviä on, on ihmisellä ja minkälaisia koneella. Uh, myöskään ei nähdä sitä, että on jotain erillistä liiketoimintaa, että me emme ole kehittä, luomassa tämän takia omaa liiketoimintayksikköä tai firmaa, joka keskittyisi tähän, koska nähdään, että tämä on sellainen kehitys, joka koskettaa koko Vincentin palveluliiketoimintaa. Ja me tullaan pitämään huolta siitä, että nämä generatiiviset tai teknologiat ja työkalut, me saadaan valjastettua ne kaikkien tekemiseen, kaikkiin meidän asiakasprojektiin, mitkä on käynnissä. Sitten lopuksi ehkä vielä tämmöinen vähän niin kuin henkilökohtaisempi, mutta pitkä, ja pitkäjänteinen kysymys. Kaksi vuotta on nyt ollut vinsitin puikoissa, niin jos lyhyesti kertoisit, miten tämä kaksi vuotta on mennyt ja sitten mitkä ehkä sitten tämän seuraavan parin vuoden ää, niin kuin omat tavoitteet on? No, erittäin hyvä kysymys. Olen tosi ylpeä siitä, että minkämoinen muutosmatka ja transformaatio ollaan saatu vietyä läpi tässä kahden vuoden aikana ja mitä Vinsit on pystynyt luomaan nahkaansa hankalassa asiakasmarkkinassa, hankalassa taloudellisessa tilanteessa. Samanaikaisesti totta kai tämä matka on ollut hyvin erilainen kuin mitä odotin kaksi vuotta sitten sen johdosta, että kyllähän tämä markkinatalous on ollut niin isossa myllerryksessä, miten mitenkään olisi voinut nähdä kaksi vuotta sitten, joten kyllähän niin kuin matkan luonne on muuttunut enemmän transformatiiviseksi, jouduttu tekemään enemmän niin vaikeita ja isoja nopeita liikkeitä, muutoksia Vinsitissä, kuin, kuin olisin nähnyt. Ja nyt toivon, että seuraava kaksi vuotta päästään takaisin sille kasvun trackille, että uusiutunut Vinsit pääsee aidosti näyttämään kyntensä ja, ja päästään sille trackille, mitä me ollaan luvattu meidän strategiassa, että päästään rakentamaan semmoinen yhtiö, mitä me ollaan kuvattu ja mitä me halutaan olla seuraavina vuosina. Näin varmasti sijoittajatkin toivovat ja analyytikot myös tietenkin. Kyllä. Kiitos paljon Julius haastattelusta ja hyvää kesän jatkoa. Kiitos Joni.